Myyntitarinoihin tarvitaan purevuutta. Myyntiprosessin tehostaminen on tärkeää, mutta ei enää riitä kilpailussa. Myynnin ydin on vieläkin kyky ymmärtää ja vastata asiakkaan tarpeisiin. Tähän on tekoälyn myötä tullut aivan uusi ratkaisu. Kun tekoälyn avulla analysoit asiakkaan prosessin syvemmin, paljastuu uusia tarpeita. Asiakkaan tarpeita on paljon vielä tunnistamatta. Näin voit räätälöidä uuden täsmätarinan, joka resonoi syvällisesti asiakkaan tilanteeseen. Kilpailun kiristyessä meidän pitää erottautua ainutlaatuisilla myyntitarinoilla ja toteutuksilla. Siksi laita asiakkaiden tarpeiden syvä ymmärrys strategian yhdeksi fokukseksi.